muotoilijan työ on hyvinkin moninaista. Ei ole samanlaista päivää, eikä edes yhtä vastausta. Jos huomenna kysyy, mikä on muotoilijan työ, niin se on taas eri vastaus. Päivät koostuvat niin monesta eri seikasta. Muotoilijan työ on ratkaisujen hakemista hyvinkin erilaisiin asioihin, ja välillä ne ovat jopa ongelmia nämä asiat joillekin. Ja parhaan kykyni mukaan ja toimiston puolelta parhaan kykymme mukaan me pähkitään ja yhteistyössä sitten asiakkaan kanssa niin parhaimmiten löydetään niin jopa vastauksia näihin kuumiin, kiperiin kysymyksiin. Eli jos tänne tulee jonkinlainen pyyntö nyt lähteä miettimään jotain juttua, niin tai vaikka soitto tai joku tulee ovesta sisään, että tänne on tosiaan mahtava idissä, että lähtee kehittämään tätä ja tätä, niin saattaa tulla saman tien ihan loistava idea, että mitäs me tehdäänkin asia näin, ja sitten saattaa yhtäkkiä niin kuin homma lähtee vyöryyn saman tien. Mutta nämä on yleensä aika myös monimutkaisia nämä jutut. Eli sitten me joudutaan tähän kerääntymään kaikki toimiston porukka tähän pöydän ääreen tai kävellään rannassa, että nyt olisi tällainen ongelma ja miten me tästä lähdetään nyt eteenpäin menee. Mutta sitten jossain vaiheessa kaikki loksattaa, sitten ehkä parinkin vuoden syklinä, niin saadaan niinku asia sitten purettua. Mutta on välillä myös ihan muodon antamista, eli asiakkaalla on tekniikka hallussa, niillä on jopa asiakaskuntakin olemassa, heillä on vanhoja tuotteita ja saatetaan päivittää, antaa vain pientä tällaista ergonomiaa jollekin tuotteelle tai vaaditaan materiaalia. Tai sitten me tehdään jotain muuta. Yllättävää tai jopa toivottavaakin välillä. Muotoilija ja muotoilijayritys pyrkii tekemään tästä hyvinkin järkevän kokonaisuuden asiakkaan silmissä, vaikka juttu olisi yhtä kaaosta täällä itse päässä tai toimistossa hyvinkin pitkään. Mutta on tässä tiettyjä toimintatapoja tässä ammatissa ja työtavassa, että laaditaan aikataulu, sitten me vaan kerätään materiaalia, karsitaan, filtteröidään ja sitten tehdään päätös päivänä X. Sitten meillä on tietty aikaa taas valmistella seuraavaa palaveria ja asiakas näkee siinä sitten työn etenemisen järkevällä aikataululla ja mitä siellä ollaan haettu ja skannattu. Eli kauneimmillaan se yhteistyö on sitä, että asiakas on mukana erittäin hyvin tässä tapahtumien ketjussa. Ja pahimmillaan se on sitä, että päivämäärä lähestyy ja kaikki on edelleenkin hyvin sekaisin. Ja sitten viimeisenä yönä väännetään se kasaan ja välillä sitten seuraa ihan loistavaa jälkeä. Ja välillä sitten harmittaa, kun on palaveri, niin siinä vasta palaverin aikana tulee ne kiteytymät, mitkä ei ole siinä materiaalissa. Siinä sitten hyvä tyyppi hoitaa hommaa kotiin. Mutta kuitenkin tässä on kysymys tällaisesta, aina toivoa, että asiakas on hyvinkin fleksibeli ja joustava kaiken puoleen. Kun tämä luova työ ei ole kuitenkaan niin numerista, että voisi oikeasti löytää ne parhaat ratkaisut juurikin tiistaina, vaan se paras juttu voi tulla vaikka torstaina. Ja oikeastaan mä en ole koskaan edes pitänyt siitä ideasta, että tehdään joku tietyn kaavan mukaan tai tietyn tarvitien mukaan edetään. Mä oon pitänyt tämän omankin yrityksen toiminnan hyvin itseohjautuvana myöskin. Että ei ole mitään rutiinia tai tapaa toimia, vaan haetaan aina eri tavalla niitä juttuja. Ja paitsi jos on paljon tehtäviä ja tiukat aikataulut, siitä on pakko olla järkevämpi. Mutta edelleen myös sitten
jokainen asiakas on erilainen ja heillä on erilaiset tarpeet. Ja joskus tehdään ihan tyhjästä asioita ja taas välillä sitten rakennetaan sen olemassa olevan päälle uusia juttuja.